Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Tänään on 6. päivä tammikuuta ja kello on 6:15 aamulla. Mä ajattelin, että mä kuvan tänään My Day. My Dayta on hirveesti toivottu ja mitä syön päivässä videot sun muuta, niin mä voisin yhdistää nytte, siis tähän mun My Dayhin, että mitä mä syön päivässä. Jenna, lähdetäänpä pissalle pihalle. Maailman kuulein vedenkeitä. Se vaihtaa väriä sen mukaan, että miten lämmintä se vesi on. Täällä näyttää nyt mun valmis aamupali. Mulla on teetä, siinä kaurapuuroa ja mä pistin maapähkinöitä sinne. Ja normaalisti mulla on tässä vielä raijuusto, mutta mulla ei ollut raijuustoa, niin nyt mennään näillä. Meinasin jo lähteä koiratarhalle, mutta Pipo puuttuu. Jenna, lähdetkö munkaan ulos? Et kyllä näytä siltä, että lähtisit, mutta sä et kyllä lähteä. Let's go! Jenna, voisitko sä ottaa noin roskapussit? Mä en tiedä, mikä siinä on niin vaikeeta aina ottaa noin roskapussit ja viedä ne tuonne roskikselle. Se roskis on tossa. Huomenta! Huomenta. Hyvää huomenta, pentuset. Pentuset pois. Huomenta. Diva on mun ihan ensimmäinen koira. Diva on jo pian 11-vuotias. On pian 1.5 vuoden päästä. Pienesti karamellia se sorottaa. Nyt mä rupeen tekemään työjuttuja. Ihan ekana mun asiakkaan treeniohjelman. Me lähdetään 10:00 Jennan kanssa eläinlääkäriin. Siltä poistetaan kohtu. Okei, mun otsatukka on kyllä nyt niin pitkä, että mun on pakko leikata se. Joo. Apua. Toivottavasti mun parturi ei kato tätä. Sain mun tukan leikattua. No ei siitä nyt kovin lyhyt tullu. Olisi voinut lyhyempikin olla, kyllä se vielä silmille tulee, mutta on se nyt parempi kuitenkin. Eikä edes tullu niin vino. Nyt me lähdetään Jennan kanssa sinne eläinlääkäriin ja mä samalla meen salille. Tekeen viikon 3. treenin. Treenikassi pakattu, treenikirjoitettu, treenivihkoon. Mä siis käytän tämmöstä ruutuvihkoa, mihin mä laitan mun treenit. Ja sit mä otan matkaan evääksi eilen tehtyä, siis täällä on makaronia ja jauhelihaa ja kukkakaalia ja porkkanaa, niin mukaan, koska mä en tiedä, että ehdinkö mä sen eläinlääkärin jälkeen sit syödä tai näin, niin mä otan sen mukaan. Mä näytän vielä, että mitä treenijuomaa mulla on tuolla. Tätä. Tää on ihan best, suosittelen kyllä testaamaan Bursolautin tai Bauserieksen tätä. Intra pre-workouttia, ei tää tarkennaa. Let's go! Let's go! Siis mä hukkasin Jennan. Mä en tiedä mihin se meni. Onkohan se jäänyt mun sisälle? Eikö se tullu äsken ovesta, kun mä avasin ton? Jenna! Siis miten sä otat sisällä? Tulee! Mä luulin, että se tuli ovesta, kun mä avasin sen äsken. Sen auto, mä huutelin sitä täällä pihalla äsken aivan. Sen ei mennyt tulla autosta pihalle, kun se hoksas, mihin me tultiin. Joo, tosiaan ei sitten leikattukaan Jennaa. Nyt me lähdetään kotiin. Se sai ton nesteytyksen. Ja nyt tutkitaan sitten vielä lisää, että mikä se on sillä. Ja eläinlääkäri epäili semmoista munuaissairautta, mihin on sitten elinikäinen lääkitys. Ja sitten, ettei välttämättä enää vitsi mua ärsyttää. Ei välttämättä enää
pysty juokseen valjakossa. Ja en nyt sit tosiaan lähtenyt sinne salillekaan. Katsotaan, jos sen avointi on ihan ok tässä tai normaali nyt tässä päivän, niin mä menen sit illalla sinne salille. Nyt mä sit syön mun lounaan, minkä mä otin mukaan. Mä lämmitin sen mikrossa ja se on nyt tässä. Mä laitoin vielä kylkeen salaattia. Siis aina kun mä oon itkenyt, niin mun tulee ihan superkylmä yhtäkkiä sen jälkeen. Mä en tiedä miksi. Mä ajattelin yllättää Mikon ja maalata meidän suihkun katon. Mulla on siis tommoista lakkaa mä oon ostanut, kun mä maalasin ton meidän eteisen katon tämmöisellä ja seinät tämmöisellä niin kuin läpikuultavalla valkoisella lakalla. No, hyvä siitä tuloa. Minkälainen sit vaan tulee siis. Toi jotenkin ei niinku tartu tohon kunnolla. Kyllä siitä hyvä tulee. Mä maalaan sit noin listat erikseen tonne seinään päin. Se onkin muuten helppo homma. Teissä hiljeni. Hänellä ei ollut lainkaan kasvoja ulkoilmaan. Puhelin soi. Ensimmäinen kerros on nyt vedetty. Vähän se näyttää tommoselta vielä, mutta niin mä luulin silloin, kun mä tein tätä eteistä. Mä oon siis sitä onkin maalannut. Niin tässäkin se katto näytti silloin. Ja itse asiassa nämä seinät on tehty samalla tyylillä. Tällä läpinäkyvällä. Ja mun mielestä tää on kokonaisuutena tosi hieno. Mut nyt me lähdetään Tsenankaa hakemaan Tsenalle lihaa tuosta viereiseltä tällä lähellä olevalta kenneliltä. Koska Tsenan pitää saada nyt nestettä paljon ja siitä lihasta saa nestettä. Niin, mennään yhdessä. Saat lähteä Tsenan mun joukkoon. Ja pensselin mä jätän tälleen, mä en pese sitä, koska mä jatkoin sitä maalausta, niin mä jätän sen tonne minikrippussiin odottamaan. Käytiin justiin kaupas. Sitä ennen me haettiin siis ne lihat. Ja hain kaupasta itselleni välipalavärkkejä ja protskupatukan, koska mun on jo nälkä. Ei sit vissi hirveen kauan, kun mä söin. Mut anyways, hain kuitenkin. Tai siis syön kuitenkin proteiinipatukan. Ja näytän nyt tämän sen takia teille, koska te haluaisitte nähdä, mitä mä syön päivässä. Niin mä huijaisin, jos mä en näyttäisi tätä. Hetkinen! Daisy, mitä sä teet siinä? What? Daisy! Wow! Miten sä oot tullut siitä ovesta? Daisy, älä viitti. Mitenköhän Daisy... Daisy, eikö sen on sitten... Okei. Voi mitä hajoa, kauanko tuo on ollut irti täällä? Ihmeellinen. Oven saanut auki. Mäpä laitan tän Daisyn oven sitten lukkoon, jos se kerta tämmösen jutun on keksinyt, että ton oven saa auki. Sen on saanut pelkästään tällä lihaa. Tää on helppo, kun täällä on joku 4 astetta nyt vaan pakkasta, niin tää ei oo niin pahasti jääs. Jos olisi joku 20 astetta, niin sitä on aina vaikeampi leikata ja tätä lihaa sinkoilee, mihin sattuu. Okei, katsotaas mitä mä ostin sieltä kaupasta, koska mä en muistanut äsken sanoa kaikkea. Granolaa. Tää on nytten mulberrymarja, mansikka, kardemumma. Banaani. Pikkutomskuja. Mikko ei varmaan tykkäisi tästä ideasta. Mutta joo. Sitten riisiä. Mä ostin nyt tämmösiä pusseja, koska tässä pussista saa sopivasti 2 annosta. Raijuustoa. Tää on parasta raijuustoa. Niin siksi mä ostin tätä, mutta tuolla K-marketissa, missä mä kävin, niin ei ollut niitä isoja purkkeja, niin mä ostin noita pieniä. Se mun välipala. Niin tätä Alpron jogurttia. Mä ostin tätä maustamatonta ja sitten tota mangonmakusta. Ja noi oli vielä tarjouksessa silleen, että sai 2 niinku oli tarjoushinta. Mut tämmöset oli mun ruokaustukset. Yes. Näin. Sellainen on minun välipalani tänään. Nyt on katon toinen kerros maalattu ja mä luulen, että mä jätän sen tolliseksi. Mutta listat pitää vielä maalata, koska nyt tää näyttää tosi sotkuselta, kun noita listoja ei oo. Mutta tää on aika hyvä.
Niin mä mietin, että jos mä olisin tullut vielä, että nesteyttää sen vielä. Sen nyt on ollut ihan ok tässä sisällä. Nyt toki nukkunut koko päivän, mutta mun mielestä on ehkä pikkusen kuivannut taas. Ei ehkä niin pahaksi ole kuivannut ne ilmakalvot, mutta... Joo. Okei. Okay. Joo. Se sopii, niin me tullaan joskus silloin. Neljän jälkeen. Joo, no niin, aivan. Voitte te itse asiassa tulla aikaisemmin, koska voihan mä laittaa sitten sen nesteen tippumaan jo. Että oikeastaan tulkaa ihan oman aikataulun mukaan heti, kun pääsette. Okei, okay, no mä itse asiassa saattaisin jo 10 minuutin päästä lähteä tässä kotoa. Että pääsee okay. niinkin nopeasti. Let's go again! Kyllä venyy. Valmista tuli. Nyt mun pitää vielä noi reunat, koska toi mun maalarin teippi oli ehkä pikkusen vuotanut joistain kohdista tohon seinään, niin kuin tosta huomaa. Mutta toi maali kyllä lähtee helposti tästä seinästä pois, kun se on tommoista paneeliseinämaalia, niin sehän ei tartu tuohon tiileen. Nyt mä rupean maalaamaan tätä ikkunakarmia, mutta mä huomasin, että siis mä en oo pessyt tätä pensseliä kunnolla. Viimeis kun mä oon käyttänyt, niin tää on ihan kova täältä sisältä. Mä en tiedä, miten mä oon näin huonosti pessyt tän pensselin. Kattokaa. Tää niinku ollenkaan taitu tosta. Mä laitan äänikirjat itselleni vielä tonne maalausprojektiin. Äänikirjat on kyllä niin hyvä keksintö. Mä en oikein ikinä lukenut mitään kirjoja, koska mulla on joku lievä lukihäiriö. Niin lukeminen on ollut mulle aina tosi vaikeeta. Niin siis näiden äänikirjojen avulla mun elämä on mullistunut. Koska mä sivistyn, kun mä kuuntelen noita kaikkia äänikirjoja, mitä mä muuten sit lukisi. Mä muuten maalasin tätä vähän. Mut nyt mä laitan tosiaan sen pyörimään ja jatkan tätä maalaamista. Kuisuuteen tapahtui sangen nopeasti, eikä Kirsillä ehtinyt olla minkäänlaista sopeutumisaikaa uuteen tilanteeseen. Joo, pitäisi varmaan sitten nämä sisäpuoletkin maalata, koska nyt se näyttää ehkä vähän hassulta, kun se on vaan tolleen. Tää katto on hieno. Nyt olisikin sitten projektina yläkerta. Mulla on tässä rappusten yläpäässä on tommonen pinkki palkki. Minkä mä aion nyt maalata myöskin valkoiseksi. Ja itse asiassa tämän maalasin valkoiseksi viime viikonloppuna jo tän rinkulan. Sekin oli pinkki. Mutta siis täällähän on vielä pinkki. Ja mä en itse asiassa tiedä, että tää on paneeliseinämaalia, millä mä oon tän maalannut, mutta ehkä se käy. Tääkin on kuitenkin puuta. Ja on muutenkin komia tää meidän yläkerta, että nuo tapeetit pitäis tosta vielä repiä. Siihen mä oon tilannut jo uudet tapeetit. Täällä valmistuu meikäläisen iltaruoka. Riisiä. Mä laitoin tonne siis sen pussin, minkä mä näytän, minkä vastin kaupasta. Siellä on kukkakaalia, porkkanaa ja sit mä lyön vielä ton jauhelihan sinne mukaan. Siitä tulee sopivasti 2 annosta, niin siitä riittää mulla huomiseksi. Niin ja sitten tietenkin mulle ruoalle ja juomaksi Mountain Dew. Tykkäättekö te syödä sipulia tälleen? Oikeesti. Tää ei oo semmonen tavallinen sipuli. Tää on kelta sipuli. Eiku. Tää on makea sipuli. Niin tää ei oo yhtään niin kirpeä. Apu, mä palaa! Tältä siis näyttää mun päivällinen. Tuota puhelinta mä en aio syödä. Mä laitan tänne vielä sekaan näitä salaatilehtiä. Ja sitten tietenkin tää mun mountain. Tuli justiin suihkusta. Ja nyt mä aion ruveta laittamaan iltapalaa. Kello on 9. Ja sit kun mä saan iltapalan laitettua, niin mä menen nukkumaan. Ja meinaan iltapalalla syödä nyt samaa, mitä mä söin aamupalalla, eli kaurapuuroa. Ja mä laitan sinne ehkä vähän pähkinöitä, suolaa, kanelia, kardemummaa ja raijuustoa, mikä mulla aamulta puuttui. Tsena on ihan vähän ehkä paremmassa kunnossa. Tos kun mä olin koiria ruokkimassa ja juoksuttamassa pentuja, niin Tsena siellä vähän leikkikoirien kanssa, tai siis pentujen kanssa. Niin se on sen merkki, että oli vähän ehkä parempi olla ja se makaakin tommosessa vähän rennomman näköisessä asennossa, kun se on tähän asti nukkunut siis vaan semmosella pienellä kippuralla. Niin tosi ihana nähdä sen tommosessa asennossa, mutta ei se kuitenkaan
silti vielä terpeo, että onhan se koira kipeä, tai että se on kipeä vielä. Huomenna eläinlääkäri soittaa ja kertoo sitten tuloksista, niin vähän ehkä jännittää, että mikä siellä nyt sitten on. Tästä mun ID-videosta tuli nyt ehkä pikkusen erilainen, mitä mä olin ajatellut, ja mun päivä meni muutenkin ihan eri lailla, mitä mä olin ajatellut. Mun tosiaan piti mennä salille sillä aikaa, kun Zenaa leikataan, mutta kuten näitte, niin koko leikkausta ei edes tullut. Ehkä mä sitten seuraavassa videossa näytän teille myös mun treenejä, koska niitäkin on toivottu. Mutta sä voit kyllä Instagramin puolelta käydä katsomassa mun treenivideoita. Mutta pidemmittä puheitta, super paljon kiitos, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, paina peukku ylös. Muista tilata mun kanava ja seurata mun Instagramissa. Me nähdään taas ensi lauantaina, joten siihen asti. Moikka!